Taidon liikesarjojen nimi on hokei. Hokei on taidon virallinen kilpailumuoto, jossa voi kilpailla aina MM- ja EM-tasolle asti. Liikesarjat toimivat tehokkaana perusharjoituksena kehittäen voimaa, nopeutta, tekniikkaa ja kehonhallintaa. Taidossa on 10 perushokeita, 5 naisille ja 5 miehille. Kaikista hokeista on olemassa perusversio. Kilpailija voi halutessaan muuttaa liikesarjan rytmitystä tai lisätä vaikeusastetta. Näin kilpailijalla on mahdollisuus saada tuomareilta enemmän pisteitä. Hokeissa tuomio ilmoitetaan 3 tuomarin lippuäänestyksellä. Hyvässä hokeissa on rytmin vaihdoksia sekä puolustukselle ja hyökkäykselle olennaisia piirteitä, kuten katseen kohdistuminen kuviteltuun vastustajaan, voiman tuotto ja liikkuminen.